Terve rakkaat toverit ja kuulijat. Tästä taidetaan itsekin olla vähän pienessä viruksessa. Ei tässä muuta, että se on me poika tästä nousee ja moni muu. Lennä mun lempeni laulu, siellä mun rakkaani on. Tule kanssani rakkauden sävelin, sinun lämpösi suloinen on. Sun kanssas ja rakkauden tanssin, sydämessä aina oot. Tule kanssani rakkauden sävelin, meissä se lämpö on. Lennä mun lempeni laulu, siellä mun rakkaani on. Sun kanssas ja rakkauden taiteen, meissä se lämpö on. Meissä on rakkauden taika, joka ei kuihdu koskaan. Tule kanssani rakkauden sävelin, rakkauden taiteeseen. Joutsenen lailla me ollaan, taivaan rakkauden sä alttarilla. Siellä on rakkauden perhosen lailla, meissämme ikuinen lämpö on. Tunne on vahva ja voimakas, teille nyt lähetään. Rakkaani sydän on kultainen, tule kanssani rakkauden säveliin. On hetki, jolloin tuuli uinahtaa, on hetki asfaltilla kiiltää. Niin odottaa kai sydänsä unelma on vain. On hetki ystävien, on hetki rakkauden, on hetki yksinäin pienen ihmisen. Siksi on mä suruinen. Kun sua nyt muistelen, sun kanssas ja rakkauden sydämeen. Siksi on mä suruinen, kun sua nyt muistelen ja rakkauden kahvi teen sympatiaan. On meissä se rakkauden lämpö, joka ei kuidu koska. Tule kanssani, missä ollaan vaan. Siksi on mä suruinen, kun sua nyt muistelen. Ja rakkauden taiteen sydämeen. Meissä on rakkauden lämpö aina. Me olemme kuin paita ja peppu vain, siksi on mä lämpöinen, kun sua nyt muistelen ja rakkauden taiteen sydämeen. Suklaa sydän tina kuore, rakkauden sävelin ja sulle rakkautta aina. Ikuinen rakkauden sydämessä, meissä lämpö ikuinen. Me olemme aina ollaan ystäviä kuin aina. Otkan poiki ilman sipi, myrsky laiva keinuttaa. Taakse jäivät nuoruuspäivät, takaisin ei niitä saa. Laulun kuulen, nuo vain kuulen,
Enkä tiedä kauniimpaa, vanhoja poikia viiksekkäitä, mies sekä hylje kumpikin on. Saimaa saaressa pikkuinen torppa, istui Nestori Nikkulainen. Piirsi poika sydämen kylkee koivupuun, rakkautta kestävän tunnen ojan sen. On siellä rakkani kultamuru, missä oo, täällä olen sukainalossa, aina sydämessä. Tyttöni mun, tule, tule jo tanssiin, tule kolkurin valssiin. Siksi, oh rakkaani mun, luonasi sun, tää päivä meidät yhdistää, sun luokses nyt mä jään. Tää rakkauden sävelin ja rakkauden sydämen, siksi oon mä aina sun lähellä, myötä ja vastaan mäessä. On meissä se rakkauden lämpö, joka ei sammaloidu koskaan. Meissä on rakkauden tuli kuin takka rakkauden mökissä. On meissä lämpö on, tule kanssani jakamaan. Tää päivä meidät yhdistää, sun luokses nyt mä jää. Tule kanssani rakkauden valssiin, tule kanssain rakkauden säveliin, tule kanssani rakkauden sydämme ja rakkauden säveleen. Tää päivä on ikuinen, meidän lämpö on taivaan rakkauden. Tää päivä rakkauden valssi soi aina rakkauden alttaarilla. Siellä rakkauden puutarhassa me olemme aina. Teemme puutarhahommia aina ja rakennamme kotipesämme. Kun lintujen lailla myös pidämme kodin aina siistinä. Aina pidämme toistamme hyvää huolta, jos toinen sairastuu. Ystävänsä lapsien ja pienoihin. Oot rakas ystävä aina, tästä rakkaat selvitään. Henkeli taivaan lausui näin. Miksi hämmästyitte säikähtäi? Mä suuren ilon ilmoitan, vaan kansoille nyt tulevan. Oi maamme Suomi synnymaa, soi sana kultainen, ei Laaksoa, ei Kukkulaa, ei vettä raarakkaampaa kuin kotimaa tää pohjoinen. Maa kallisi siihen, ei Laaksoa, ei Kukkulaa, ei vettä raarakkaampaa kuin kotimaa tää pohjoinen, maa kallisi siihen. Tsemppiä jokaiselle ystävälle ja tutulle ja kollegoille ja kaikille. Tästä selvitään. Vaikka hommat onhan jäissä. Vähän harmittaa itsekin. Tästä selvitään.
Albatrossi, joka lepäämättä liitää, sinun sielusi on juuri kuka ties. Vapaana sä kiitää, lapsuustoverini vanha merimies, merimies, lapsuustoverini vanha merimies. Rakkaat ystävät, kollegat, tuttavat, tästä selvitään. Ei ole helppoa kellään. Rakkautta hellyttää jokaiseen ystäväpiirille ja tsemppiä. Auta ystäviä, äitiä tai kotiväkeä, mummoa tai vaaria. Lähettäkää vaikka kukkakimppu. Jos ne on hoitokodissa, kukkakimppu. Sopii jonkun hoitajan kanssa tässä tilanteessa, niin kukkakimppu, vaikka ruusuja, kimppuruusuja, suklaalevy ja kortti. Lapsia tai lastenlapsia tai joku viesti, että välitetään. Näin mäkin tekisin. Mäkin auta kotiväkeä tässä tulevat ajat. Niin auta heitä ilomielin. Nyt on korkea aika mun auttaa sydämessä. Tsemppiä. Ei tässä muuta kuin rakkautta ja hellyttää lämpöä jokaiseen. Tästä selvitään. Surun pyyhit silmistäni pois. Muuta olla kaunis uni pois. Tänä taunan taa. Pesame mutso, jerelmana, veni de adrenano. Pesame mutso, La bam bam, oh, kaltare, oh, bam bam, te ti bam bam do, tu sun ave na mamo, iru varen na nero na varen te ti da ta oren mo vi da ta mo, tu re cha ru na nevo Aaron and more, you just said on the modern Aaron, I mean it's all. Cantare, oh, comare, oh, Jehovah, I know, you won't, I mean it all. It is written in the modern David, I mean it all. Kontare, oh, okmare, oh, chundran, I wouldn't know, you are, I wouldn't little, you do what it will ever be, siren, I wouldn't know. Tsemppiä. Ei tässä muuta, että ollaan vähän kippeenä tässä, mutta aika ihmetä kun enää. Pieto plunssa, en tiedä mikä on, mutta suomalainen sisu taistelee aina. Tuttu veteraani, semmoinen veikkorakas soittokaveri sanoi, että jos on selkä kipeä tai mikä, liike on lääke. Sekin sairasti. Pitkää pientä sairausta, oliko se muista joku syöpä. Sillä on paikka mun sydämessä. Näissä soittokaverit. Sano mullekin, että lähde liikkeelle. Nauti elämästä. Oli se mikä virus tahansa. Mene meren äärelle. Luonnon helmaa.
Nauti, kun oot terve. Siinä oli niin hyvä kaveri. 95 vuotta. Kiitos Veikka, rakas ystävä neuvoista. Meidän soittokaveritten sydämessä aina. Kuten muutkin kollegat, ystävät, mitä on tässä poistunut. Aina mun sydämessä, kuten muillakin. Pieni Ankan poikainen uisketteli veessä. Vääk, vääk, vääk. Pieni Ankan poikainen uisketteli veessä. Vääk, vääk, vääk. Suolemmin kuin järjetömä oisin, sua kuunnellami voisin, kuin syömeni lyö. Ja päivin unessa iltaisin, oi rakkain, syömeni lyö. Aamuin unessa iltaisin, on rakkain, kultasein. Oi rakas, ystäväni oot, aina selvitää. Oot rakas kultasein. Semppiä, Made in Finland, suomeneita ja muut. Ja semppiä Suomen hallitus ja ministerit, että hyvää duunia. Ja meidän presidenttimme. Ei ole helppo paikka tämä. Mutta tästä selvitään. Hienoa, että hoidetaan homma kotiin. Viranomaiset hoitaa kovalla työllä tuolla, että homma toimisi siellä kun pitääkin. Mie ainakin noudataan sitä lakia. Suomen lakia. Että. Hienoa, meillä Suomi on niin turvallinen maa. Ei ole sotaa eikä mitään. Ja lämmin kiitos sotaveteraanit ja lotot. Tsemppiä heille sinne hoitokotiin. Iso halli sinne toiseen päähän. Vaikka meillä on vähän homma vähän jäissä isomaan asiaan, mutta katsotaan ne. Niin sä pääsit maailmaa sitä asutaakin, mutta veteraanityöt jatkuu vaikka toisella paikkakunnalla tai käy sitä hoitamassa homma kotiin. Sama kuin tuossa toisessa ihanassa soittokunnassa, käy hoitamassa hommat kotiin myös. Tsemppiä jokaiselle. Me soittokuntalaiset lähetämme jokaiselle kaverille tsempit tästä selvitään. Vai mitä? Tästä on pakko selviä. Ei masennuta. Pidetään hyvä meininki, hyvä tatsi. Nautitaan elämästä. Käydään vaikka liikkumasta jotain. Yhteen hiileen puhalletaan rakkaat ystävät ja kollegat. Vaikka työt kasaantuu, niin tästä selvitään. Vai mitä? Tsemppiä. Moi.